Ense on Suomen isoin ja menestyneen e-urheiluorganisaatio. Heiltä löytyy joukkueita ja pelaajia CSGOssa, StarCraft 2, Rainbow Six Siegeissa, Overwatchissa sekä Hearthstoneissa. Organisaatio sai alkunsa 2013, kun Suomeen haluttiin rakentaa ammattimainen e-urheilujoukkue, ja tätä unelmaa lähtivät toteuttamaan Petri Prokion Hämällä ja Toni Chibulis Jarkimo. Huhtikuussa joukkue alkoi peluuttamaan entistä Too Much Video Games-kokoonpanoa. Ensen alkutaival oli vaikea, ja organisaatio erkani reilun kuukauden päästä CSGO-joukkueensa kanssa. Ensi peluutti loppuvuodesta vielä toista kokoonpanoa, Joona Natu Leppäsen Walla Walla Waspbackersia, mutta joukkueella oli vaikeuksia pitää pysyvää kokoonpanoa, joka lopulta ajoi Ensen ilmoittamaan kesällä 2014 lopettavan toimintaansa. Joulukuussa 2015 tähtipelaaja Aleksi Allu Jalli ilmoitti lähtevänsä silloin yhdestä isoimmasta CSGO-joukkueesta Ninjasin Pyjamasista, ja huhut lähtivät liikkeelle uudesta suomalaisesta superjoukkueesta. Samoihin aikoihin Ense vaihtoi Facebook-sivunsa bannerin epäselvään logoon, jonka päällä luki Rebooting, viitaten organisaation uudelleen käynnistymiseen. Tammikuun alussa Ense vihdoin julkisti palunsa sekä uuden CSGO-kokoonpanon, joka koostui Mixcat-joukkueen ytimestä sekä Allusta. 2016 alussa Ensen kokoonpanoon kuului Aleksi Allu Jalli, Miikka Sani Kemppi, Tom Stondeglad, Mikko Xarte Välimaa sekä Juho B. Lampinen. Allu otti valtavan riskin urallaan palatessaan Suomeen rakentamaan kotimaan CS-geneä. Ensin kuitenkin aloitti taipaleensa maailman huipulle hyvin merkein tulemalla toiseksi Assembly Winter 2016 sekä karsiutumalla DreamHack Masters Malmo 2016 turnaukseen. Kotimaisten turnausten voitto ja kansainvälisissä karsinturnauksissa kamppailu ei silti riittänyt joukkueelle, ja elokuussa 2016 maailman isoimpiin organisaatioihin kuuluva FaZe Clan ilmoitti allekirjoittaneen sopimuksen Allun kanssa. Ense yritti vielä luoda menestyvää joukkuetta tuomalla Aleksi B. Virolaisen sekä Toni Arvid Niemelän kokoonpanoon, mutta ilmoitti lopulta joulukuun alussa luopuvansa CSGO-joukkueestaan. Organisaatio peluutti 2017 uusien tulokkaiden kokoonpanoon noin puoli vuotta, mutta tulosten ollessa parhaimmillaankin epätasaista luopui Ense jälleen yrityksestä rakentaa menestyvää CSGO-joukkuetta. Unelma suomalaiskokoonpanosta maailman huipulla ei silti koskaan hiipunut. Allu sai kesällä 2017 potkut FaZe Clanista ja siirtyi Optic Gamingiin, joka yritti rakentaa eurooppalaista kokoonpanoa. Optic-joukkue hajosi kuitenkin pikkuhiljaa käsiin pelaajien lähtiessä yksitellen muihin joukkueisiin. Maaliskuussa 2018 oli isojen uutisten aika, kun Ense ilmoitti paluustaan CSGOn pariin ja että he olivat allekirjoittaneet 2 vuoden sopimuksen Allun kanssa. Samalla organisaatio ilmoitti toimivansa jatkossa yhteistyössä Lahden Pelikanssin kanssa. Vajaan kuukauden päästä joukkue ilmoitti kokoonpanon loput pelaajat. Ense lähti vuoteen 2018 seuraavalla kokoonpanolla. Aleksi Allu Jalli, Aleksi B. Virolainen, Jere Sergei Salo, Jani Eerial Jussila ja Sami X7 Laasanen. Uusi joukkue pärjäsi alusta alkaen vahvasti voittamalla kotimaisen Vectorama 2018 tapahtuman sekä karsimalla Euroopan Minor-turnaukseen. ESL One Cologne 2018 tapahtumassa Ense pääsi todella näyttämään mistä ovat peräisin, kaatamalla lohkoissa Ninjasin Pyjamasin ja Mousesportsin molemmat kartan 2-0. Kolmas lohkoottelu pelattiin maailman kakkosjoukkuetta Natos Vincereä vastaan, ja Ense voitti vakuuttavasti Dust 2 kartan, mutta maailman paras pelaaja Simple ja hänen joukkueensa osoittautuvat liian isoiksi haasteeksi vielä tässä kohtaa Ense taivalta. Seuraava koitos oli Euroopan Minor, jossa sijoittumalla 2 parhaan joukkoon olisi tiedossa paikka Face It Major London-turnaukseen. Ense nousi minoreissa nopeasti ennakkosuosikiksi raivaamalla vastustajansa matkalla finaaleja kohti. Ense pääsi ylemmän osion finaalissa pelaamaan Optic Gamingin uutta tanskalaiskokoonpanoa vastaan Major-paikasta, mutta hävisi ottelun kartoin 1-2. Joukkue sai vielä toisen mahdollisuuden karsiutua pelaten Ninjasin Pyjamasia vastaan, mutta hävisi ottelun 0-2, ja näin suomalaisten matka kohti CS merkittävintä turnausta päättyi hyvin lähelle maaliviivaa. Seuraavaksi oli vuorossa Asus ROG Suomen mestaruuskisat Assembly Summereilla, josta Ense nappasi helposti kultaa. Joukkue myös karsiutui Epicenter 2018 turnauksen suljettuihin karsintoihin. Syyskuun alussa joukkue matkasi Kanadaan kilpailemaan DreamHack Open Montreal 2018 turnaukseen, jossa he selvisivät finaalin saakka, missä he kohtasivat Tazin johtaman Team Kingwinin. Ense oli jälleen voiton päästä kullasta, mutta hävisi finaalin 0-2 ja fanit joutuivat jäämään odottamaan vielä seuraavaa turnausta. Lokakuussa Ense pelasi Star Series I-League CSGO Season 6 turnauksessa, jonka ennakkosuosikkeina pidettiin saksalaista Bigia, eurooppalaista Mousesportsia sekä tanskalaista Northia. Mousesports ei silti edes yltänyt pudotuspeleihin asti, ja North sekä Big putosivat jo puoliväli erissä, joista jälkimmäinen Enselle.
Ense selvitti tiensä finaaliin, jossa se pelasi toista yllättäjää venäläistä Vega Squadronia vastaan paras 5 kartasta ottelussa. Uuvuttavan 5 kartan väännön jälkeen Ense juhli lopulta kultaa sekä 125 000 pääpalkintoa. Tätä voidaan pitää siihen asti suurimpana turnausvoittona suomalaisjoukkueelta Counter-Strikein historiassa. Voitto nostatti Ensen maailman rankingeissa sijalle 11, mikä takasi heille suoran karstapaikan Epicenter 2018. Itse pääturnauksessa joukkue jäi kuitenkin viimeiselle sijalle ja heidän edellistä turnausvoittoaan alettiin pitämään vain tuurina. Ensen onnistui marraskuussa karsitumaan WESG 2018 turnaukseen, missä tulee olemaan keväällä jaossa taas valtava potti, $890 000. Vuoteen mahtui vielä yksi turnaus ennen joulun taukoa ja suomalaiset halusivat pistää kaiken peliin DreamHack Winter 2018 turnaukseen tultaessa. Ense hävisi avausottelunsa G2 eSportsin uudistunutta kokoonpanoa vastaan, mutta pudotti Optikin 2-1 ja pelasi uudestaan G2 vastaan, tällä kertaa 5 ottelun kartoin 2-0 ja selviämällä pudotuspeleihin. Ense tuhosi välierissä Heroicin kartoin 2-0 ja kohtasi finaalissa yllättäjän eteläafrikkalaisen Bravado Gamingin. Bravadolla oli finaalin alusta alkaen vaikeuksia pysyä suomalaisten tahdissa, lopulta peli päättyi 2-0 ja Ense juhli vuoden toista isoa turnausvoittoaan sekä $50 000 pääpalkintoa. DreamHackin jälkeen Ensen onnistui vielä karsintua Euroopan Minor-turnaukseen, mikä pelattiin tammikuussa 2019. Joukkue ei näyttänyt hidastuksen merkkejä edetessään Minorien finaaliin, jossa vastassa oli tanskalainen North. Ensimmäinen kartta ratkesi vasta jatkoajalla, mutta Infernossa suomalaiset todella näyttivät taitonsa, kun puolia vaihdettiin kierrosten ollessa 13-2. Ense voitti finaalin vakuuttavasti 2-0 ja näin täysin suomalainen kokoonpano tullaan näkemään majoreissa ensimmäistä kertaa yli 4 vuoteen. Ja sitten pelaajaesittelyihin. Ensimmäisenä joukkueen valmentaja Slava Twista Räsänen. Twista menestyi pelaajaurallaan hyvin kotimaisella tasolla, mutta kansainvälinen läpimurto jäi saavuttamatta CSGOssa, jonka jälkeen hän siirtyi valmentajan rooliin ja on nyt tukemassa Aleksi B:n työtä ohjata Suomen parasta joukkuetta. Sami X7 Laasonen. X7 toimii joukkueen tukipelaajana heittämällä granaatteja ja turvaamalla tähtipelaajan selkää pelissä. Hän on saanut paljon kritiikkiä alhaista tilastoistaan paperilla, joita Allu on joutunut puolustamaan sanomalla, etteivät ihmiset käsitä X7:in tärkeyttä peleissä, vaikkei hän johdakaan tappotilastoja. Sitten Jani Eeriel Jussila. Eerielin rooli on raivata joukkueelle tilaa kartalla ja hänet voidaan nähdä juoksemassa ensimmäisenä pommipaikoille ja ottamassa ensimmäiset tapot sekä välillä kuolemalla itse. Ensi on pysäyttämätön silloin, kun Eerielillä on hyvä peli ja hänet voi aina välillä nähdä tilastojen kärjessä. Aleksi B. Virolainen. Aleksi B:n rooli on johtaa joukkuetta pelin aikana ja selvittää Twistan kanssa vastustajan taktiikat sekä kehittää lennosta taktiikoita, miten hyökätä ja puolustaa vastustajaa vastaan. Hänet valitaan myös lähes poikkeuksista vetämään pelin jälkeiset haastattelut. Ja seuraavaksi nuori tähti Jere Sergei Salo. Sergeitä perataan jatkuvasti Suomen uudeksi Counter-Strike-lupaukseksi, eikä turhaan. Häneltä löytyy jo 2 MVP-palkintoa heidän 2018 voittamistaan turnauksista, eikä meno näytä hiipuvan. Sergeistä uskomatonta tekee sen, että hän on syntynyt vasta sen jälkeen, kun Counter-Strike on julkaistu. Hänen nuori ikänsä lupaa hänelle pitkää menestystä CS:n parissa. Ja viimeisenä joukkueen kapteeni Aleksi Allu Jalli. Allu on Suomen tunnetuimpia ja menestyneimpiä e-urheilijoita. Hän on urallaan edustanut muun muassa Mousesportsia, Ninjasin Pyjamasia sekä Face Clania ja voittanut palkintorahaa suomalaista toisiksi eniten Counter-Strikeissa. Allu on myös toistaiseksi ainut suomalaispelaaja, joka on pelannut Major-turnauksen finaalissa ESL One Katowice 2015 edustaessaan Nippiä. He hävisivät lopulta Fnaticille kartoon 1-2, mutta Allu oli koko finaalin parhain pelaaja. Allu pääsi myös 2015 HLTV:n maailman parhaimpien pelaajien listalle sijalle 19. Ensen alkutaival on ollut hyvin lupaava ja suomalaisilla on suunta tästä vain ylöspäin. Ja erittäin paljon kiitoksia jälleen katsomisesta. Katsothan myös muut joukkueesittelyvideot, mitä olen ehtinyt tehdä, ja muista tilata, niin nämä tulevatkin. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!